Moi, ja jos sä seuraat mua WhatsAppissa, niin sä saatatkin jo tietää, että mä oon kirjoittanut yhden biisin kokonaan, ihan niinku käsin itse, ja toista mä oonkin jo aloittanut, ja siitä saattaa tulla räppi. Joo. Ja siis sen ekan biisin nimi, joka on valmis ja se ei ole räppi, sen nimi on 2 tyttöä pilven alla, ja siis mun kaveri on keksinyt sen, joten joo, siis sen nimen. Ja mä laulaisin sen hänen kanssa. Ja siis mun laulajan nimi sitten olisi Sofie, koska mä nyt kerron mistä tää Sofie nimi tulisi. Joo. Mun eka nimi on Eve ja toinen nimi on Sofia, joten sit mä ajattelin, että mä lisään siihen Sofiaan vielä mun ekan niin mun alkukirjaimen sen A:n tilalle. Niin sit tulee Sofie. Niin kun, mun mielestä on hyvä. Ja joo. Se on vaan mun mielestä hyvä nimi. Ja tän toisen biisin nimi on Best Set. Ja sitten tulisi oikeasti ehkä räppi. Ja siis sitten jos me kuvattais tää 2 tyttöä pilven alla sen mun kaverin kanssa YouTubella, niin me kuvattais myös se video. Ja sitten siinä yksi kohtaus olisi, että me hypätään laiturilta järveen kesännäköt päällä. Joo, se on tosi mielenkiintoinen kohtaus. Täällä on siis virvelit. Kalastusvirvelit, niin älkää ihmetellä. Ja täällä siis 100 melkeinpä kaatamalla ja tuulee ihan sikakovaa. Mutta eipä mä muuta. En mä nyt viitti näyttää. Tässä 2 tyttöä pilven alla on muuten 16 riviä. Tätä laulaa ja 3 kertaa se kertosää. Ja mä ehkä jossain videossa voin laulaa sen. Tai sitten menkää katsoa mun WhatsApp-kanavalta se laulu, koska mä julkaisin sen kertosäkeen. Joten joo.